Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkan muistelunurkkausta. Tässä nurkassa me muistellaan tietynlaisia elokuvia, TV-sarjoja, piirrossarjoja, jne. Mitä vaan tulee valikoimissaan mieleen. Ja mä ajattelin aloittaa tänään vähän mielenkiintoisemmalla aiheella nimellä poliisiopisto. Poliisiopisto on mielenkiintoinen Screwball-sarja, 7 elokuvaa, mikä kertoo tämmöisestä poliisiopistosta, joka sijaitsee tämmöisessä tuntemattomassa kaupungissa, joka oikeasti on edelleenkin tähän päivään mysteeri, mikä kaupunki se on. Mutta minä oletan, että se on Los Angelesin ja New Yorkin sekoitus, joten se on joku Los New Yorks, Los York, joku semmoinen. Ja tai Bostonkin, ei voi tietää. Niin, ja tänne poliisopistoon niin sanotusti tulee opiskelemaan tai sitten haetaan tämmöisiä poliisiksi pyrkiviä henkilöitä tai ei pyrkiviä henkilöitä ja haluavat niin kuin päästä tämmöisen niin sanotun lain toiselle puolelle turvaamaan niin kuin omaa selustaansa plus myöskin niin kuin sukulaisiaan tai jene. Ja kaikesta poliisin tarkoitus ei ole, vaan se on to serve and protect, vähän niin kuin Suomessakin jäsenjenkeissä ja ympäri maailman. Poliisopiston elokuvien kaava on melkeinpä sen kaltainen, mutta siihen sisältyy screwball-komediaa, pientä parodia jostakin tietystä elokuvista, ja melko lailla päätöntä touhua, jos oikeastaan ei mitään niin kuin järkeä ollutkaan. Mutta mitenpä kummiskaan, leffoja tehtiin 7 kappaletta, ja ne ei ollut mitään kohtalaisen hyviä menestyksiä. Ensimmäinen tuotti 81,2 miljoonaa, ja siihen sitten jäikin. Seuraava tuotti yhteensä 150 miljoonaa, joten koko tuotto oli 839 miljoonaa putkeen. Jotenka ei kovin tuottoisa sarja. Elokuvasarja alkoi vuodesta 1984 ja päättyi vuoteen 1994. Elokuva tehtiin tosiaan yhteensä 7 kappaletta. Viimeisin oli tehtävä Moskovassa, mikä oli floppi. Se floppas ja pahasti, jos en väärin muista. Ja tämä jälkeen kuitenkin MTVkin näytti poliisopistoon perustuvan TV-sarjan, joka tehtiin vuonna 1997, ja se kesti 1 kauden, ja niitä jaksoja oli yhteensä 26 kappaletta. Katsoiko minä ne? Katson, mutta mä en muista paljon yhtään sitä sarjasta, joten sekin varmaan löytyy YouTuben kautta. Ja myös samalla tämä spinnas myös mukaan vuodelta 1991, jos en väärin muista sitäkään, niin piirrossarjaversion. Poliisopisto on mulle semmoinen henkilökohtaisesti semmoinen sarja elokuvia, jotka niinku oikeasti ne on viihdyttäviä tänäkin päivänä. Ja se justiinsa, että miten se koominen ajoitus mun mielestä toimii poliisopistossa sen takia hyvin, koska mun mielestä poliisopisto on puhdasta komediaa. Ja mua hiukan ärsytti jokaisessa poliisopistoelokuvassa aina 1-7 asti, kun jokaiseen piti työntää se NS-pakollinen toimintaloppukohtaus, missä niin kun musiikki menee jännäksi, silleen, niin kun haetaan sitä jänniä toimintakohtauksia, niin kieltämättä stuntit on komeen näköisiä. Sen mä voin sanoa. Mun mielestä stuntit on komeen näköisiä näissä elokuvissa, mutta kun se kuitenkin ajoittuu siihen, että on komediallisia stuntteja ja niin tämmöisiä niin kuin dangerous stuntit, niin totta kai se on sitten ihan oma, että kumpi toimii paremmin. Mun mielestä kummatkin toimii paremmin, mutta ehkä ne vakavimmat toimii mun mielestä paljon paremmin, koska mä uskon, että pienen budjetin mukaisesti niin käytettiin hyvin aikaa. Näyttelijöistä nyt sen verran voi sanoa, että kovin moni ei ole tällä hetkellä ollut mitenkään isosti pinnalla. Elikäs Steve Guttenberg on tehnyt nykyään, eli Mahonin näyttelijä on tehnyt viime aikoina B-luokan elokuvia, joista viimeisimpinä on ollut Lavantula, niin näitä Syfyn tekemiä tämmöisiä pienen budjetin muotoisia hirvielokuvia. Ja joista, mikä oli mielenkiintoisesti yllättävää, kun Steve Guttenberg pari viikkoa sitten oli mukana Sharknado 4 osassa pienessä vilahdusroolissa, joten se oli aika hieno bonus. G.W. Bailey, eli Harrisin näyttelijä, tämä nämä
kokeillaan aina höykytti Guttenbergistä Baba Smithin näyttelemään Hightowerin ja kaikkiin tämmöiseen, niin hän oli niin kuin sanoi, se elokuvien, niin kuin, se oli se kiintopiste. Aina kun Harris oli mukana elokuvissa, ties, että jotakin hauskaa tapahtuu. G.W. Bailey, mä kunnioitan häntä. Hän oikeasti nautti varmaan tämän roolin tekemisestä. Ja se on varmaan jäänyt hänelle päähän, mutta onhan tekenyt viime aikoina TV-sarjoja ja ollut muutamassa elokuvassa mukana. Mutta kaikki muistaa kuitenkin hänet Harrisina ja hän on tänäkin päivänä vielä elävien kirjoissa. Leslie Easterbrook, eli Lieutenant Callahan, tämä povekas nais-kouluttaja poliisiopistosta. Leslie Easterbrook oli niin sanotusti tämmöinen vähän niin kuin seksisymboli osittain koko sarjan yhteydessä, mutta mun mielestä hän oli myöskin aika vahva naishahmo, mutta komediallisessa mielessä aika semmoinen perus badass niin sanotusti. Leslie Easterbrook ei ollut viime aikoina paljon oikeastaan missään muussa kuin TV-sarjoissa, ja jos muistan oikein, mä katsoin Devil's Rejects-elokuvan, mikä jatkoa House of the Thousand Corpses, mikä on Rob Zombie-elokuvia kummatkin, niin Easterbrook on mukana tässä jatko-osassa, ja sen mä ainakin itse muistan hänestä, mutta anyway. Mutta tunnetuimpina ehkä tässä sarjasta tulee vastaan sitten ensimmäisenä Michael Winslow, joka on tällä hetkellä ihan kovassakin vedossa. Hän tekee edelleen äänitöitä, hän tekee ääniefektivierailuja paikasta paikkaa, hän tekee stand-up-esityksiä. Hän oli liekeissä ja hän oikeasti oli ehkä toinen niistä kiintopisteistä Mahoney, eli Steve Guttenbergin ja G.W. Bailey Harrisin lisäksi koko sarjassa. Ja Michael Winslow oikeasti oli oikeasti ehkä sarjan ehkä viihdyttävimpiä niin kuin näyttelijöitä. Mua hänen äänityönsä oikeasti oli todella huomattoman hauskaa kuultavaa. Joskus se alkoi mua se ärsytti. Silloin kun mä tutustun poliisipäistään, tai niin ärsyttävän olen hahmo, mutta se varmasti katsoa uudestaan, niin kyllä tykkäs. Bruce Mahler, eli Fackler, jos muistatte tämän kaverin niistä, joka aina kun hän lähti poliisopistoon, niin hänen vaimonsa kieltäytyi, että älä lähde. Ja Fackler oli niin kuin sanottu se kävelevä katastrofi, ja mun mielestä Facklerin rooli oli sinänsä ihan ok, mutta se ei ollut semmoinen niin sanotusti hauska, mutta se oli pari semmoista, muutamassa lopussa on pari semmoista hauskaa Fackler-kohtausta, mistä mä oikeasti tykkäsin, mutta harmillista, en ihan nauttinut Facklerista, mutta hän oli kuitenkin se yksi kiintopiste kuin elokuvissa. Copeland ja Blanks, eli nyt en muista näyttelijän nimeä, mutta nämä oli just nämä niin sanotut koulun, niin se poliisopiston niin kuin nämä inhokit, eli niin kuin nämä kiusaajat, jotka niin kuin alussa rupesivat höykyttämään Mahoneya, ja sitten niitä höykytettiin takaisin. He olivat mukana aika moneenkin asian asti, ennen kuin sitten tämä toinen näistä ei ole enää mukana, eli sitten tämä Copelandin näyttelijä oli mukana muistaakseni jatkoissa. Taisi olla Copeland, mutta mulla on tässä muistikuvaa sen, mutta en mä muista, mutta anyway. Sitten Marion Ramsey, eli Hooks, just tämä nainen, eli hänhän otti tämän äänitaitonsa, niin hän tavallaan imitoi Michael Jacksonia, ja ei Hooksiakaan ilman voi olla poliisopistoa. Hän on uskomaton naisnäyttelijä näissä elokuvissa, ja hän oikeasti tekee sen, ja siinä vaiheessa, kun hän oppii karjumaan, niin se on vähän niin sanotusti semmoinen, se ei ihan aina toimi, kun se rupeaa huutaa, mutta se on vaan niin ikoninen, kun hän tekee sen. Nyt pikaisesti, ennen kuin mä rupean puhua muita asioita, Bobcat Goldthwait, eli tämä Zed, eli tämä jengiläiskavari, joka on koko ajan ärjohuute, ja tämmöistä näin. Hänhän oli niin sanotusti tämän, ja Tim Kasirinski, joka näytteli sitä tätä Sweet Chuckia, niin ne olivat niin sanotusti tämmöinen pari valikkoa, joka niin kuin aina höykytti toisiaan monessa eri tasossa. Ja mun mielestä ne oli ehkä viihdyttävämpiä, kun ne tuli kakkososan yhteydessä mukaan. Ja Bobcat Goldthwait tekee nykyään loistavaa stand-up-uraa. Hän oli hyvin läheinen ystävä Robin Williamsin kanssa. Hän teki hänen kanssaan pari elokuvaa. Ja Goldthwait tekee nykyäänkin elokuvia, joista viimeisin on God Bless America. Mutta Bobcat Goldthwait tulee aina muistamaan poliisopistojen Zedinä, ja hän oli silloin 90- ja 80-luvun aikana melko radikaali koomikko, joten
Niin. Lance Kinsey, joka näytteli Proctoria, hän oli hyvä lisää Harrisin kumppaniksi. Hän oikeasti teki hyvää työtä näissä monessa eri asiassa. Pieniä kommelluksia. Lance Kinsey toi niin kuin hyvää komediaa mukaan ja hän oikeasti oli poliisopistossa niin kuin se niin sanottu, no vähän niin kuin tämmöinen uusi. En mä tiedä, en sanoisi nyrkkylisäkin, mutta tämmöinen oikeasti hyvä hahmo. Ja loppuun, no Colin Camp, mä voisin heittää myös sinne mukaan. Colin Camp oli tämän David Graffin Tackleberryn uusi tyttöystävä, naishahmo, ja hän oli myös semmoinen melkoinen asehullu, mutta hänen perheensä oli ihan mielenkiintoinen. Vähän väliin mitä isä ja poika tappeli toisiaan vastaan, oli nyrkillä toisiaan äitiä, että no voi teitä poikia ja tämmöistä näin. Se oli yksi viihdyttävimpiä ja Colin Camp oikeasti on hyvä naisnäyttelijä. On kiva nähdä joskus häntäkin joskus isossa rooleissa pitkästä aikaa, niin kuin Kankaallakin, ettei aivan TV-sarjassa. Ja no, sanotaanko sitten vaikka nopeasti tähän tämä Mauser, mikä tuli mukaan kolmannessa osassa, eli Armetrano, oli niin sanottu korvaus Harrisille. Ja Armetrano hoiti hyvin työ, mutta hänen höykytyksessä ei ollut silleen niinkään hauskoja, mutta ne kehittyi silleen hauskoja, mutta sitten se yhtäkkiä niin kuin feilas. Ja Mauserin kautta hän tuli tutuksi Praktor, jotenka näin. Mutta nyt sitten otetaan tähän loppuun, ja mä vähän puhun lisääkin näistä näin, niin se, että ketkä näissä elokuvissa on tullut tunnetuksi niin kuin melko lailla niin kuin maailmanlaajuisesti, niin kuin sanotaan, ei globaalisti, mutta niin kuin tunnetuksi tulleita. David Spade tuli mukaan neljännessä osassa. Hän näytteli tämmöistä skeittari, tämmöistä niin sanottua rettelöitsijää, ja hän joutui poliisopistoon niin kuin alaiseksi, mutta hänen kuitenkin potkittiin pihalle sieltä, ja hän sitten loppupeleissä pelasti niin kuin neljännessä osassa Harrisin ja Proctorin hengen ja jne. Mutta David Spadein ensimmäisen rooli oli poliisopiston ensimmäinen, anteeksi neljäsosa, joten aika hieno. Kim Cattrall, joka on tuttu kaikille sinkkuelämän Samanthana, joka värjäsi paratiisinsa karvaosaston, niin hän oli mukana ensimmäisessä osassa, mutta ei ollut ensimmäisiä rooleja, missä oli mukana, mutta hän oli ensimmäisessä rooleissa on tässä elokuvassa, joten hän ei ollut kovin tunnettu sen aikaan. Ja sitten muistaakseni Ron Perlman tuli minulle tutuksi Poliisipisto 7 kautta, joka edelleen oikeasti on ehkä Perlmanin rooleista tämmöinen tosi surkea, mutta Perlman on vaan täydellinen. Hän on yksi suosikkeja niin kuin näitä motherfucker-näyttelijöitä. Se on yksi mun suosikkeja. Oliko ketään muita? Sharon Stone tuli mukaan myös samassa yhteydessä David Spadein kanssa nelosen. Ja ei tainnut oikeastaan muita ollakaan isoja nimiä, ketkä tuli. Paitsi Kevät koittaa Hitlerin elokuvasta tämä hitto, kun mä tämän mies näyttelijän nimeä en muista. Koko ajan nimi pyörii päässä, mutta se oli mukana Kevät koittaa Hitlerin elokuvassa. Hän näytteli sitä käsikirjoittaja, joka loi tämän Kevät koittaa Hitlerin käsikirjoituksen, niin hän oli mukana viidennessä osassa, mutta en todellakaan muista, kuka hän oli, mutta näin. Sen verran, mitä voisi näistä elokuvista silleen vähän puhua, niin kuin, ennen kuin mennään tähän loppuosastoon, mikä oikeasti on se kunnianosoituslista, ihan näin suoraan sanottuna, niin nyt kun on puhetta, että okei, no mä menen tämän kunniaosaston ja sitten mä kerron lopussa, mitä on tuleman pitää ja mitä mä toivoisin sarjalle. Tänä vuonna menetimme George Gainesin, joka näytteli Commander Lasardia. Hän kuoli 98 vuoden iässä ja hän oli kansasarjan kiinike, eli hän piti niin kuin nämä sarjat kasassa ja hän oli mukana kaikissa näissä elokuvissa ja oli oikeasti ilo nähdä tämmöistä hyvää koomista ajoitusta. Tämä mies oli oikeasti tosi hyvä näyttelemään tämmöistä höperöä vanhusta, joka ei paljon oikeastaan tehnyt mitään, mutta hän puhui many, many, many things about many, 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 many moments. Ja just näin, niin kuin hyvä koominen ajoitus. Ja oikeasti sarjan yksi kiinni niin kuin tämmöisistä
jutuista. Sitten mainitaan Baba Smith, joka menehtyi vuonna 2011 vuoden 66 vuoden iässä. Baba Smith oli tuttu kaikille totta kai Hightowerina. Ja Hightower oli myös semmoinen niin sanottu, se oli sarjan niin semmoisen lempein hahmo. Et se niin kuin oli myös semmoinen badass, mutta siitä kuitenkin tämmöisenä lämpöisenä hahmosta. Ja mikä oli aika mielenkiintoista sanoa, koska nyt mä muistinkin, että mikä hänen ammattinsa oli siviilissä, siis tämän Hightowerin ammattin, niin se oli kukkakauppias. Et siinä mielessä aika niin kuin ovella käsikirjoitus käänne silleen. Ja sitten näiden, ennen näitä sitten menetimme David Graffin, joka näytteli kaikkien tunnettua Tackleberry, Eugene Tackleberry, joka oli tämä asehullu, nautti actionista ja halusi olla actionin keskipisteessä mukana. Ja mun mielestä Tackleberry-hahmona parodioi hyvin Dirty Harrya, Ramboa ja kaikkia muita action-tähtiä niin kuin siltä ajalta tosi hyvin. Ja David Graff oli oikeasti hyvä näissä roolissa, niin harmillista, kun hän poistui, mutta David Graff on aina tulee olemaan se. David Graff, George Kane ja Baba Smith tulee olemaan ne hahmot, joita me oikeasti todellakin ikävöimme ja näyttelijöitä kanssa. Nyt kun on sitten tultu tähän päätepisteeseen videon kohdalla, että mistä mä puhun seuraavaksi, on se, että jos et ole nähnyt semmoista TV-sarjaa kuin Key and Peele, joka pyörii Comedy Centralilla, mitä varmaan Suomessa on tehnyt, pyrin näyttämään. Mutta YouTubesta löytyy pieniä sketsejä heidän esityksistään. Mä en ole katsonut niistä mitään. Mä vaan tiedän muutamia nimiä, missä ne on ollut mukana. Ja ne viimeisin yhteistyöelokuva, minkä he tekivät, oli Keanu, mikä mä katsoin tosiaan, mistä mä puhuin yhdessä videossa. Suosittelen kahtomaan leffan, on aivan helvetin hyvä leffa oikeasti. Tuutte niin tykkäämään. Nämä kaverit on oikeasti, mitä mä katsoin, niin nämä on oikeasti tosi hauskoja. Mun mielestä nämä on tällä hetkellä niin kuin uusia niin sanottuja johtotähtinimiä. Nämä oli mukana aluksi Mad TV-ohjelmassa. Mä muistan ainakin Keeganin sieltä ja sitten Jordan Peelin. Ja kato muista nimetkin oikein. Wow. Niin, niin nyt on puhetta, että he niin sanotusti elvyttäisivät tämän sarjan uudelleen henkiin. Eli ei tule 8 osaa, koska menetimme Baban, Georgin ja Davidin. Joten nyt olisi niin sanotusti tulossa, olisi tulossa tämä tämmöinen kuin niin, Police Academy The Next Generation -elokuva olisi tulossa. Käsikirjoittajista mukana löytyy Ike Barinholtz, joka on mukana ollut Mad TV:ssä, ja hän näytteli myös Suicide Squadissa. Hyvin pieni rooli, mutta tiedän kuitenkin. Hän olisi käsikirjoittamassa sitä, mä en muista kukaan muusta, oli käsikirjoittamassa kanssa. Ja Keegan, eli Key & Peele, olisi niin kuin tavallaan tuottamassa, mutta myös käsikirjoittamassa osittain. Ja luultavammin sitten myös pienissä rooleissa voivat näkyä. Ideana tämä kuulostaa hyvältä, koska nyt on tullut oikeasti näitä tämmöisiä niin sanottuja uudelleen revampattuja elokuvia ihan tuhansittain niitä on tullut. Jotkut on toiminut, jotkut on feilannut. Hyvänä esimerkkinä, en ole sarjaa koskaan nähnytkään, mutta 21 Jump Street oli helvetin hauska leffa. Jatko-osa ehkä ennistä hauskempi, joten on hyvä oikeasti saada tämmöisiä niin sanottuja uusia niin sanottuja niin kuin synnytyksiä tietyistä vanhoista elokuvista, mistä kovin moni oikeastaan edes puhuukaan. Miesalaista ase-elokuvista piti tehdä yhdessä vaiheessa jatkomo, mutta kun Leslie Nielsen menehtyi, ja mitä ilmeisimmin David Zucker kautta Jerry Zucker, eli Zuckerin veljekset ovat tällä hetkellä vähän väsynyt tähän parodiasarjaan, eivät ole lähdössä mihinkään mukaan, en ainakaan huomannut, mitä ne on tekemässä seuraavaksi, saatikaan tuottamassa, koska Scary Movie 5 oli floppi, kuten oli myös 4, mikä on hyvin, hyvin harmillista heille. Joten kyllä mä ainakin sanoin, että kyllä yksi poliisopiston elokuva riittää. Ja vain yksi. Se vaan riittää, koska ei tarvitse niin kuin lähteä silleen imuttamaan, että hei nyt tulee lisää, nyt tulee taas tulee, nyt taas tulee lisää. Ellei se ole hyvä, ellei se menesty, jos tulee vähintään 2 leffaa senkin jälkeen, niin that's okay. I'm gonna love it. Mutta tosiaan se, että kun Key & Peele on mukana tässä projektissa, niin se on varmaan tällä hetkellä vähän alussa jo,
Niin jos mä niin kuin itse toivoisin tähän mukaan tämmöistä näyttelykaartia, niin mulla on kaksi nimeä, mitä mä tässä mietin lenkkeilyssä äsken kävin, niin ketä mietin. Tom Hanks voisi olla tämän uuden poliisopiston poliisipäällikkö, niin sanottu se koulun niin sanotusti tämä isompi jehu, eli vähän niin kuin Lassard, koska mun mielestä Tom Hanksilla on hyvä koominen ajoitus, hän on hyvin mukana niin kuin tämmöisessä sanallisessa verbaalikassa, mutta kunhan niin kuitenkin on tuo oman hahmonsa, mutta tuo sitä kömpelyyttä mukaan, mistä mä tykkään. Ja tämmöisenä niin sanottuna uutena tulokkaana, sanotaanko nyt tästä näyttelijästä, niin tämä kuulostaa mun suusta vähän hölmöltä, mutta Zac Efron. Mä en voi sanoa suoraan, minkä takia mä ajattelin Zac Efron, mutta mä katsoin elokuvan Naapurit, ja mä en ole ennen sitä edes nähnytkään Zac Efronia viimeistä missä elokuvassa kuin Hairspreissä. Niin mun mielestä Zac Efron voisi sopia tähän sarjaan, vaikka hän tekikin remakein TV-sarjasta Baywatch, mikä tulee tänäkin vuonna, missä on mukana The Rock. The fuck oikeastaan. Mutta silti oikeasti Zac Efron voisi sopia tähän sarjaan. En tiedä minkä takia, mutta toivoisin. No mä niin toivon, että jos tämä projekti oikeasti edistyy, haettaisiin siihen semmosia hahmoja, mitkä ei ole samanlaisia kuin alkuperäisestä, tuodaan vaan uusia hahmoja, ei imitoida liikaa sitä sarjaa, voidaan tuoda vähän roskimpaa huumoria, tehdä toimintakohtauksesta oikeasti tämän päivän tapaisia, ja tuoda niin sanotusti poliisopisto vähän niin kuin tähän maailmaan, ettei pidä sitä siellä vanhassa ajassa, mutta sinne voi tuoda pieniä semmoisia referenssejä, joka mua oikeastaan ei enää tässä mielessä kiinnostunut, kun puhutaan uudesta Ghostbustersista, mikä oli harmillista, koska jos taas ollut oma originaalinen tarina, se olisi jätetty vaan ne alkuperäiset näyttelijät kameoineen päivinen pois. Olisi elokuva ollut paljon hauskempi, mutta 5/5 kuitenkin sille. Mutta silti mä toivon, että poliisopistosarjalle tulisi oikeasti hyvä niin sanottu uusi liekki. Ja mitä Key and Peele on puhunut, että mikä on heidän niin sanottu influenssi tähän elokuvaan, tai uuteen elokuvaversioon, on MASH, joka on tämä TV-sarjasta elokuvan tehty, elokuvassa TV-sarjamuotoa valmistu tämmöinen Korean sotaan perustuva sotasairaalakomediasarja, jota mä en koskaan seurannut, mutta mä oon kuullut siitä, se on yksi ikonisimpia sarjoja koskaan. Ja toinen influenssiväline on End of Watch, eli Poliisit, jonka David Ayer ohjasi. En ole nähnyt sitä elokuvaa, haluan nähdä elokuvan ja nähdä sieltä, jos sieltä löytyy se, että minkä takia tästä elokuvasta voidaan tehdä se komedian versio. Jos nämä kaksi ympätään yhteen, niin who knows what happens. Mutta tämmöinen tässä näin muistelun nurkassa. Jos on jotakin kysymyksiä, että minkälaisen muistan nurkkausvideon mä voisin tehdä, niin ehdotuksia voi laitella, totta kai, ihan mistä vaan. Vaikka animeenkin liittyen, kyllä mä voin niitäkin kanssa tehdä silleen, niin, mutta tää on kuitenkin tämmöinen hyvä nurkkaus muistella kaikkea niin kuin näistä asioista. Poliisopisto oli hyvä aloitus, koska tätä kuitenkin kaikki muistaa, että nämä oli oikeasti sen ajallisesti hyviä elokuvia. Vaikka tänä päivänä onkin vähän semmoisia, että ne on paskoja komedioita, mutta siihen aikaan, kun ne ilmestyi, ne oli iso juttu silloin. Ei tuotannollisesti, mutta katsojamääräisesti ja varmaan ikimuistoisesti. Minä olen 187. Huomenna jatkuu taas seuraava video. En tiedä, mikä se on, mutta jos teillä on hyviä muistoja poliisopistoissa tai jotain kysyttävää, niin tuonne voi laittaa ja mitä mieltä itse olette tästä ideasta tehdä uusi poliisopistoelokuva? Antakaa mielipiteitä ja keitä te haluaisitte nähdä tässä elokuvassa mukana. Niin, mutta palataan asiaan myöhemmin huomenna tai sitten joku muu päivä. En tiedä itsekään vielä, mutta katsellaan. Moi!